Se tota iisti peltoa pitkin tänne. Mitä vittu? Ah, pari. Huppari häpi meni lukkaan. Silmältä juoksee. Se on ties se onnäkki se mäkkä. Mun kohal puskee useampi. Nostaa ainakin tuolla B:llä yläkerros. Marketin häpi kuva. Tyhjä. Lähellä vesti. Marketin häpi kuva. Voit upparin rodia. Lashkar market käpille, eiku hapille ei enää ketään oma elos. Pihojen vieressä. Käppäävät Lashkaria koko ajan. Vihun loki Lashkari. Muistakaa baarirallit. On tässä vierestä. Tulesko tie yli tänne markkille kanssa? Joo, rallipalo hävintä. Entä lähde just vihun. Vihun loki tulos kajupperiin. Kalpattu mennä iistillä ottaa rallisille. Good. Tää aika todennäköinen pommi paikka pois. Häpi lukossa. Onks friäny siinä se mankka vai miks sulla meni? En mä tiedä. Kuolin saapesti. Joo, hävi mulle. Täällä on mankka ja hävi jo. Mankka ja hävi sinua. Kuitti. Kuitti. Juha hävi central east. Kakkosella. Nyt on lukas. Mä en piikkaa tätä ovea. Joo, mä näin sen logi liikkuvan täällä juoksin tänne. Joo, sä ajotan uperiin. Se meni uperiin. Joo, hubi on mennyt. Se aukeaa, mutta kämpätään sieltä ylhään. Vestissä on lukas. Vestissä on hubi, mistä voi spammaa. Siellä on nostobileet. Ulkona on 2-1 sisällä kuolleen. Pääsiks karma suojia? Pääsi mennä. Jätiin tässä seinät sisästä. Vaikka puolella. No, se sit kuolta sinne se kuoli. Ihon supli jossain uppari. Pannakes siinä, siinä muurissa on se reikä, niin siinä kohtaa login vieressä. Heitä on tähän eastiin. Nyt voi kakkosen. Se logi meni upperi ohi. Tulee pidemmällä, varmaan outdoorilla asti tulee fobi.
Joo, siihen autoon ja upperin väliin pysähtyi login, että käy siihen kotiin. Joo, toivottavasti saada istuttu, nyt pistää hobiin tuon muuhun. Nyt toi pistää badin rakentani kakkoseen, niin saa mapin kesken. Okei, jopa koneet vois morkulaa kyllä. Vesti häpi on nyt kuuma, sieltä se auto ampuu jostain kaukaa. Upperi on normaalisti lähtenyt. Upperi tulee meille. Ralli 13. Niillä on ihan just häpi pystys siinä Northwestin puolella upperi. Laputtaa täällä. Ei. Ihanlainen outdoor. No, mä oon ihan samaa mieltä asiasta. Sitten kun kolmas kertaa tää on, mutta mä oon täällä monen kohdista. Loppu selkeä. Upperi menee viholla. Siinä on lesta takas. Rallei 6. Koitetaan päästä tuonne silmälle päin siellä. Koittaa tehdä sitä. Ja mennään vahvistaa outdooria tuolla flankkiryhmällä. Onko niillä häbisi outdoor marketilla vai siinä Eastissä? Siinä on Eastissä. Siellä missä on se logimerkki. Kakkosen. Outdoori käpyy vihulla. Suppli laittaa outdoor marketille putki, ammutaan se paskaksi. On laskuri valmiin. Kyllä siinä Laskari ja Outdoor Marketin välissä oleva häpi norttipuolella rinteessä vihollista. Marketin vestipuolella oleva hobi on todennäköisesti. Mä kaivan Laskari Marketin hobiin takaisin ylös. Lähtee upperilta pari tippia harvaamaan rallia tuon saatista. Marketin hobi auke. Bobi menee laskarilla.
Tarvii jonkun vaan kaivaa ylös ja ampuma. Saat siitä logista, niin näin sitten loppuun. Nelosella rally upperi Northeastissa. Saatteko sen pelastettu? Nyt on ruumiin päällä. Katte menee markkotu. Hopi tulee marktille. Bobbi Northeastissa oli infi. Se logi lähti upper laskarin hubilta. Lashkar marketin häviltä pääsee juokseen sora upperille. Vitun korkeat marketin yläpuolelta tulee jengiä. Toisella puolella jokea paljon. Betoni onks lähellä? Meillä on selviäkin ralli, sieltä voi hoppaa. Sieltä isti puolelta upperille. Southeast. Sakaali just eastiin, mihin mä kuolin yks. Ammuttiin sit määltä vai? Mun mielestä. Tuleeko se mua päin? Ammuttiin Southeastakin, mutta sitten lopuksi määltä vai? Ei välttämättä. Ei tulee vittu se hettiin muuta. Kyllä sulla on valtavaa painetta tää upperille. No on, sä saat mun päälle hei. Joo, painetta upperille. Rullis just norttii tossa pellolla mun päälle yks merkit kypärä. Meillä on outdoor harvilla logis, mistä pystyy. Suuttu mulle, kun mä voin sen nopeasti.
ensimmäisellä häpillä sekä saltti häpi southwestissä. Ykkösen ralli tänne palovestämältä. Pitäisikö meidän metkaa se... Chitki tupikki ei varmaan pääsi sieltä. Marketin Fabio mukaan, kun se, jos se menee, niin sitä upperilla ainakin toinen. Joo joo, siinä upperiin nyt saman tien sovi vaan. Tuolkaa se logi. Me nortti, niin jossain se rauhti. Siellä on tota suplyy vielä siinäkin bestimäisessä. Joo. Mennään upperille, laitetaan hobi. Mä tuon sen logi. Mankka bleedis. Mä edes siellä sautiempa. Joo. Centralilla infia. Mä etten savuttaa tiellä, niin pääsee nyt. Ei mitään, on tää tärkeä. No, meni jo. Juoksee vaan. Ei siellä ketään ampumassa. Hei, siellä. Joo. Hei, jolla. No, se mitä juosti sä valot? No mitä perkille, ei kukaan sanonut, että siellä on vihu. Ei minäkään tiennyt, mä vaan oletin, että siellä on no, me joku rot. Todennäköisesti nostaa kohta. Niin, niin vaan. Ei, me saatais ainakin yhden ukon herreille. Onko teidän lähellä? Lipsoni. Jar. Lähellä on. Käpät kauppari. Minun vaunut. Sorikin tupi. Jep. Tää G tässä näkyy. Nortti. Vittu pystyy, että ettei kahdesti naatilla. Jäi. Hyvä. Vihun mankka upperi nortis. Ei. Vittu. Outdoor nortis. Vihun mankka outdoor nortis. Ja häbi. Vitun granaatti. Naatti. Ei mä... Kärryt pelastaa. Tuleeko se käppi meille? Ei vissi. Tulee. Vielä tästä näin. Puolissa välissä neutraali. Sakali tuu pelaa. Lähellä on jo infi. Meiltä menee outdoorin. No, mutta pitää markettiin. Ja mankka pitää vaan. Ja viho on mankka siinä outdoorin nordissa 300 metriä. Portti pullas upper. Centralin sillalla logi tarkka. Saatko sä ton Friada ylös, Raatti? Joo. Mä tuon. No tulee medikkiä näin mulle. Medikki on kuullut vaikka muille jakaa täällä tällä hetkellä.
Viulla häbi Almondilla. Tässä on panoksia tarvii. Saattaa nähdä sen. Yes. Mä etin Amolantin tähän ei tarvii ottaa. Marketin käpileistö pihui. Tänne voi tulla, niin saadaan tää liikkuu saman tien. Ennen vaan painetta sinne Southeastin vasta. Tarvitko lappia vaan lappia? Käppi tulee kahdella. Miksi sä pistä? Sä oot vittu S-llä. Kerrotaanko me ottaa sen? Tarviiks tonne marketille? Mä luulen, että tuo sisällä. Joo, mä olin kuolleena pitkään, niin mä en voinut mitään laittaa. Mä eikä kuolleena. Jee, Fred on kaksi käpiä, eli menkää loput vaiti. Ei tuu tupla neutral. Palu Booperi pysy vielä. Olla niin loppu. Niin taas loppu rallo keski. Tos spawni keski. Niin on yksi Almondi. Joo, tää parkit menee. Ei kerki kappa. Pari jää tohon upperille puolustaa, koska ne saattaa tulla. Niillä on logi tossa centralin lipu kuva alapuolella. Jos en väärin näin. Joo, se kannattaisi paskoa, jos mahdollista. Muovi yks. Luona on tapettu kolme täältä, puskee lisää sautti centralille. Upper Northpool vihu. Nyt alkaa näkyy marketin sautti päällis vihu. Tulee Upper Lashkarin Northwestin vihu. Viis kuus ajan näkyy juoksevan. Marketista eestiin suoraan. Laiske se on, se saako GL:ltä jotain kypärämerkkejä. Se on nelivihumaissa. Pandake ylös. Vihu Almondin häbi maassa, mutta ei ole löytynyt mankkaa vielä. Kaivo sinne jotain. Laiske se kolme kypärää. Siinä alkoi kaivamaan just kun kivappasi. Mahdollinen hubi tuo centrali nordis. Upperi käpy bestipuolella sisään. Sieltä outdoor marketista lähti iisti juoksee kaksi kaveria, en tiedä sainko ne. Upperi hubi saa tänne kohta proksi. Ja meni ennen niin. Ennen tätä upperlasker vestistä tyyli. Se tuli siihen sillaan. Ah, neutraali marketer. Press. Tule istist. Happy kävi proxys Lashkarin upper. Pakko puskea Happy upperilta pois, mutta menee takaisin proxyn. Tapoin kaksi vierestä ainakin. Esi keskellä tietä on yksi tyyppi. Voisin tiellä. Nyt aukeaa se alkuun Happy. Tapetu keskitietä. Outdoor market. Tossa oli. Ravot on tapettu. Liida. Sulle rupee rullis tulee nyt Southista jengiä sitten ihan urakalla se Happy aukeaa. Laskis toi merkki tarkka P. Toisen puolen sun kompon. Ralli käyttämät vielä. Ralli palannu oikeesti. Puskee voimalla Southista nyt läpi. Laskia ne mun ruumiil ainakin kolme muuta ruumista ja yks varmaan revailisi. Ei ainakaan kuulu vielä, mutta siinä on aika monta. Se on siis kampaudi sisällä. Riada myös. Mä en otakaan logia, mä otan normaali tekon, kun meillä on vain yksi logi mainissa. Market kohta meillä. Saataisinko me habisi?
Marketin radio mene. Joo, heitä granaatti. Laskari hapi mutta juu, mankka menee, mankka menee. Laiskeri, sun vieressä 3. Joo, jäin. Tulee päälle tähän ihan saatana. Martti menee. Otti maassa, spavnit tosta sen. Saatko sä ykköseen budduralle? Meidän pitää mennä. Pääks mä habista vai rollista? Habista. Ralli pala. Mistä ne tulee tuo upparis? East and Northwest. Merkki East. Onko toi radion päin? Radio on Radio Northista tulee 3 äijää vielä. Tulee marketilta. Ne on siinä transportin vieressä. Yks mun mukaan. Tu. Alkuorin nortissa vielä se vihun tobisit pystyssä. Mainista vaan joku sapperi pamauttaa se. Koeta riski nosto keskelle. Joo. Central Lashkarin logi tarkka. Ota iisti kun lähti ylös. Puolilla HP. Sinäpä sinne vaan. Täytyy hypätä pyypin päälle ja vittu ampuu 2 lakstrintä. Kerran käynnistys. Valmis. Tässä on vihu vieressä kulman takana. Okay. Hohoho, se oli noin yes. Mitä ammalot? Laitan sen häbin kanssa sit. Käydään, jos ei oo niin paljon ammoa muuten. Käydään katsomaan. Tuo B on sit tarkka. Joo. Kompaudi tees. Otan stamin. Mä heitän nadesi sen. Tää siinä on se häbikin. Roksas. Uski päälle. Movie happy tarkka. Juu, happy tarkka Mark. Ralli 20. Missä? Centralli. Centralli, siinä on vitusti kaikkea paskaa päälle, ettei näe. Otetaan toi movie happy vittu lukkoon vaan. Ralli pala. Häbiltä sinne vihu häville. Niin helppo lukottaa, että mennään hakemaan. Puskee nyt uppere. Mä kuolin tähän Aavi komponen seinälle ja apu toiset tuli. Ei tarvitaan käytämistä ammua kyllä tänne. Spannat kai isti häpi. Vieläiset sä otis. Nousin. Saa
Noin. Saat kyllä. Pitiin kyllä. Jääkö se vihdy? Joo. Pidä vaan asti sille kierrefrid. Ihan norttifobit on pois. Hyvä. Niillä on jotain ralleja vielä siinä Outdoor Marketin huudella ainakin. Valmis. Muovi. Nosta. Voi kyllä tää. Ota heti vestiin Northwestiin kun pääst. Jäi. Kokkos kerro. Vesti, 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 kitupik, vesti, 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 vesti. Ole sit siik. Tää tyypi vaan afkaa tän. Saatis tulee Joeli. Tänä otan. P tarkka. Ne on tossa toisella puolella. Laskarin maanta lähellä pari vihu. Sä kallas. Tulen yli. Yli. Nauttiipa. Se oli rullis siellä yläkerrassa, näkyi ikkunasta. Northeast. Kauempaa. Rallissa päin suoraan. Betoni on ihan selässä. Se sautti on nyt vittu vaarassa. Koski tupikki takaisin. Yhä sieltä Northista. Northi kans. Ja ne tulee mäen päälle. Sitten tulee sautista kiinni kans. Betoni siellä mäen päältä tiputtaa tänne hapille. Lukas. Tulee sautista kaksi. Tuo pyykkiä lämmin afkoa, mä matsin aikana tästä. Kämppää tää joke. Ei mentä. Okei, ne jää. Yksi jää kämppää sitä ja muut tulee auttaa. Pitää kierrättää. Kukamassa. Hämmi auttaa. Okei, siellä on yksi vielä. Yks on häbi sisällä vielä. Ois tos putkille hyvä paikka. Tulo häbi ihan aukel tossa. Centroilla. Eli haetaan sitä vaan. Belt jäi yks tuolla. Kuoli. Kuoli, kuoli. Kolmosen rallista Northwestiin vihuralli jossain. Käydään lopettaa se vihu häbi silmät. Okay.
Charlotte jäi. Toinen vielä tässä. Joo, jäi. Jäi. Kuka halkaks? Kuka halkaks? Kuka halkaks pellos? Vittu tuli tää. SL North. Käytän niitä S ja selkä. Joo, happy proxy central. Mankka on täs. Mun pää tarkka. Merkkasu. Ja sen päällä suoraan yksi. Market East happy auke. Käppikin tuu. Kaiva marketin peku laskari mankka. Merkityt korostaa tarkka. Siellä vestimäisellä häpillä on ainakin pari vihuu vielä. Stage alhaa central. Nortissa pelihu. Amputalon sisältä. On. Viho on taas siinä centralin manka. Nostan. Siinä on stage alhaan kuitenkin. Upperin lippuma häpi kuuma. Nortista viho. Lashkar marketti neutraali. Charlie viho. Ne kaivaa sitä nyt ylös. Se habi aukeen. No piikki, mankalle. Viho kaivaa upperin radio. Rock stage ylhäänsä aukeen, mut. Tuns proxit. Se ei vissi oo proxit. Ampuu saltista jostain vielä. Tulee eastista takas. Habis takas ylös. Vaipotti. Kerrotaanko me ottaa marketti? Tulee tuplaneutraali, jos ei upperi pysähdy. Missä upperilla takaisin? Mistä puderilla? Ennen kuin spawn. Upperi stopis. Kukaan ei kuole tää. Käpitä upperi takas. Hyvä. Stopis taas täällä vielä viime. Ollaan se marketing cappi. Meilläkin on vähän ongelma. 10 sekuntia sinne vihupuski. Cappi. Juttu upperi Nordpest. Compoundi sisään. Mahmo pysy siellä hetken. Kaks pois. Älkää hirveesti juosko siellä marketin nyt, että saadaan pidettyä se. Tarvitaan uutta hobi. Vihu käppii marketti. Saat sen nostoi. Viuhkäppi. Roiskeis. Marketin mä häpi lukos. Joo, mut sun pitää pelaa ne viholliset pois sieltä, sä et hyödy mitään siitä, että se istuu. Marketit menee vihun. Sautit. Älkää juosko sen marketin, ottakaa vaan joku paikka ja pitäkää se. Raatti, meneekö radio vai hapi? Se ei oo mitenkään hallussa se paikka. Hapi. Radio on käytetty vähän tyyppisiä aikaisemmin. Ei oo bobe ammoja enää siellä. Ja
siellä, mutta mulla on ideampi, mikä ole siellä. Okei. Okay. Tää on yks muista. Ota jipsillä. Jipsillä laskin ennen kuin. Näpi ulkolla marketilla heti. Vesti. Kämpi häpi. Cooper vissi vielä piho. Ne marketit tulee tota mäkeä pitkin. Market on mäkeä pitkin vuodellinen. Aika tarkka rallimerkki, miten paljon. Marketin häpi sisällä yksi piho. Vesti häpi tulee ylös marketista. Joo. Kito piikki, oliks sun päällä vaikka? Ei, sieltä etelävuorelta. Presence Upper rupee rekäppää heti kun ne saa markit. Mä voin tulla mainista. Voit tulla rallista. Tässä spawnas mut mainista, vittu. Kuus se karolla. Tyypin saa hajeistaa sitä. No nyt. 2 tuntia myöhemmin ollaan vielä tässä samassa pisteessä. Jipsi oli siinä lokin kohdallaan portaissa kattoon seinän ylivälillä. Lähtikö se tippu? En mä tiedä. Se on sulainen, mä aikaa kattoo sitä lokkeita. Se on aina bugaa puolet tästä. Meillä on puolella tietä se miina tossa on toki. Keskellä. Noit on paranoid, heitä nopee. No, otat sinne sukkaan. Ei vi. No en ota. Mitä kyllä mä ajattelin, että se nortti puolella. Mä olin lapioa kädessä. Siinä kosahti nyt 2 tenttua, että voi olla, että menis tage alas. Odoin nousee kohta hapi. Niin se ralli täytyy olla selössä. Joo, täältä 2 ukkoa lähti just tulemaan sinne uppereja kohti. Aakeli. Se on varmaan eri. Lashkar marketin häkki, häbi aktivoitu. Kuollet, pon. Ootko sakaali käynyt tähän tempoja? Kuulen se mopoissa ammua. Kamantele uppari. Oh. Joo.
paljon mä. Laskeri happi kuuma. Ei oo clear, mutta voidaan siinä logissa ne kamat, niin voidaan sitten yritää sen. Kyllä on edelleen se vestimäkin halussa. Eiks me valas kunnan marketille? Kus me sun perä vai menkö marketille? Mun perä vaan. Kut. Laskarin fobin vesti häbi kuuma ampuu autosta. Oiskin kaivaa se outdoori häbi. Joo. Pistä movie, me jätän. Tuleeko Mark? Tulee, pitäis olla neutraali kymmenys. Ja sä voit tuoda se logia tuon muutamasta, tai no ihan sama. Joo. No mä yritän sen jonnekin. Ihan sama, voit jättää outdoor marketin. Mitä syökkäys Bobi tonne vitun nortti? Jos mä ajan tuot... Kyllähän me saadaan Bobi tänne. Turinne. Joo, marketin radio tarvisi jäsi. Siinä on vihu kuitenkin, äbin sautis. Okei, mä päällä vihdys, mä päällä vihdys. Tos merkillä vie yksi. Mitä naat? Paska naat. Ei ainakaan kuollut siihen. Mistä se vihdys koonaa nyt, jos ei se sentraali? Se on se sentraali pakion. Mulla kiinni järjestäis. Nortimisen kuitti. Nortimassa saattaa vielä olla yksi kans raavulla. Tää tulee laske sit vitusti jengi, kun alkaa kuulua lappuja, niin ei ottanut irti. Ei oo, mä otan tähän korkealle, mä koitan katsoa mistä suunnasta ne puskee, että sen ralliin saa poltettua. Näkyy laiskeen sen nortti suoraan. Näkyy ralli. Kolme tyyppiä tulee ravolta. Kaksi pois. Se upperille päin kattoo, et mie polta meidän ralliin. Mä oon menossa. Missä se centrali fobia häpilu? Susta nortti servo. Merkkaan se fobi. Ja häbi. Häbi oli siis. Häbi on pois. No siirrytän. Mulla on siirtänyt, se fobi oli kyllä siinä merkillä. Se fobikin saattoi bleedaa. Joo, se haattu siinä sen verran aikaa kyllä. Mun kohdalla. Ne puski siitä mä yes. Suoraan nortista päin. Missä nyt ne kakkonen on SM.
Joo, merkit voi poistaa. Ne on palannut. Vitu hyvä bob. Mä tarvin jeesiä nopee. Joo, kaikki muut tonne easy up. Ralli palaa monta. Ihan nyt pääsee kohta marketin käpyllä. Tää on luottaa siihen, että tää on nyt mennyt. Isku oli kyllä takaa. Se voi olla yksi luikkaa. Marketti kohta käpy. Laitte sen saatti yks. Mä päälle. Vihun logi tulee sautista laskarille. Nyt siinä sauttitaloilla. Sinne tulee sauttitalo uusi fom. Marketin käppi pysähtyy. Kaks pinnin. Katsotaan, että omat lahteet ei ollut. Market pysähtyy. Viime hetkellä. Uhkar laskarin sisällä ei oo montaa tyyppiä. Kaks me tarvitaan se rakka. Tarvitaan taas pari miestä auttaa sinne pobille. Me ei jipsi ruvaa sinne norttiin nostaa nyt tyyppiä. Me ei jipsi ruvaa sinne norttiin. Pitää upperia. Upper best quality. Joo, oliko upperia. Rullis saattaa laittaa mankasiin sun sauttiin. Joo, ainakin yksi assalati. Tosi hyvä saada porukkaa Lashkar Marketille. Charilla vihon. Ei ne vielä käpistä. Pienestä on kiinni. Ah, sä oot se käpillä. Saatko sä valpattu ylös ollenkaan? Rulli, siihen tulee kolme nordista. Miksi se yläpuolella? Kato karttaa kypärä, siinä on tyyppi prone pellossa. Se oli siinä Southwestissä, jossa loitsu sun sautissa siinä mäellä. Minua alkaa näkyy taas sentroissa. Käy kipaseen sen logi. Kävätä upperi. Upperi tulee. Marketti irtos kans. Minne ne vihut laittaa sen vitun logirekan sinne kyllä?
vittu alas? Täällä saat olla yksi sisällä. Okei. Vaan onko siellä kuollu tyyppi? Riepä. Okei. Nostan. Yes. Häbi centralilla taivasalla. Merkitty. Se helpittäytyy. Saatti sitä puhun. Onks se lähellä? En mä osaa sanoa. Tulee upperille Southeastista 2. Pystyykö nostaa? Ai vittu, mua ammutaan. Tule minä vahinkin. Okei. Okay. Juppia mieti. Mikä teet ampu? Mä nostan vala. Mikä voi tulla nostaa medikki tässä? Okei. Yksi medikriittä nostaa. Palaikanta nostaa sit. Näkyy suoraan. Olisiko siinä kaksi kerroksia sampuu siitä ikkunasta? Jos saa tulla. Loitsu ammussa on siinä kypärän yläkerrassa. Paskoa meitten uppari. Tuo häpi pystyy paskoon, se on taivasalla. Mikä on centralilla? Siellä kiertää Iisissä Upper. Piukäppää marketti. Upper. Tulee voimalla nyt siitä Southista. Marketin käppi tippuu mihulle. Käppi seis. Tulee meille kohta. Käppi mäen päältä. Seilo, seilo. Kuoli. Saa sitä marketin käppiä nyt. Joo. Mut saa valaa ylös se isti tyyppiä. En tiedä mistä tarkalle. Ei. Vähän epäilen, mutta kun tuot. Centralit lähti vestiin mun ryhmä. Betoni sun ihtis, tulee kolme äijää siit compoundista. Lashkar Marketti Happyn Southwest vihollinen. Kuinka kauan rooli? Viuka Pauperi. 30. Bobby sai se tentun kiinni siihen häbi. Ei jotaks me saada tuo marketti. Mä jättä sitä masta sen. Mennään rallilta edelleen upperiin, niin saadaan se Bobby. Saatiin marketti. Panoks marketille? Oliks... Ralli. Häbi särähti tenttu, mut en tiedä menikö sitä oikein. Siellä on heti kaivamassa takas pystyyn. Popi, Lokiin norttipuolella vellossa kattoo vesti. Nyt ois aika levittää sit marketilta sinne. Siitä pellot. Marketin saatus vihollista. Marketin katolla. Tarkka B. Tulee siitä häbiä ja betonin välistä. Southista. Charles saattaa.
pelin riski. Nousi. Kattakaa suvit. Siinä. En mä play eastist kohta kuulu. Varo jips oli siellä eastissä päin flankkassa, se on yks yhdessä vaan syyhän. Melkein falls. Falls. Osaat oot se laulaa vielä kans vielä. Mä oon vaan lahja raata tossa. Joo. Sit tulee sautti, sautti, sautti. Vittu se vielä. Se nyt kitoo pitää sinne sun. Nortista tulee ainakin. Tattaa ralli palaa kohta. Joo, tähän sillan viereen on pari vittu. Eteenpäin jatket. Se jäi jipsulle sinko. Sakali sun nortissa AT-mies. Kuoli. Kuitti. Nyt jos tuut ratti nostamaan, niin mä räjäytän tän paskeeseen. Rälli 10. Koitan nostaa. Ammot loppu, marketin hapet. Joku kuollut voi ottaa jonkun ajoneuvoja poro ammo. Mä tuon yhä ammurin. No joo, betoni voi ottaa. Siinä on se transportti nortti puolella kanssa, siitä varmaan saa vitaa ammo. Jäi. Toni, pankki. Vaatii ottaa supli. Taitaa olla tyhjä. Mie kaivan syöt kavaa loput. Mie kaivan syöt kavaa loput. Mä kaivan myöhemmin. Sitä laske. Mä kaivan myöhemmin. Mä kaivan saatana. Rullis tulee taas mäen päältä. Nyt kun Fredon muista, niin huomenna matsi oli peruttu. Sano saa. Tässä on korkeammalla vissiin siinä. Joo, näki. Tuo on oikein puolinen ikkuna, toka kerros. No niin, hyödy. Mennään saattaa yks fobi pois. Otan gammalot. Mitä hän? Kakkoskerros. Häpitalo kakkoskerros. Yksi muistanut. Oh.
oli tossa PC-sä sisään pihalle. Tästä kun valtaa mut joku, tästä pääset yli. Joo. Tästä nää kuuluu tässä nää. Joo, siinä on säppäri, pistää omaa. Joo, lähe. Joo, sillä on pakko olla joku ralli vielä siellä Sauttimailla. Kata sentrali. Roiske ja... No Roiske vois koittaa, minä etsin sitä rallia sieltä Sautista. Joo, lähe. Kuutti. Kitupiksen kauttikampani toisella pilalla on. Yhäsin niistä. Medikkin vieressä. Allah Akbar. Kalle 35. Menkää pois jede, jede. Mankka bleedaa. Laskotaanko tuon niitten loki? Ottakaa sana medikit sen sentraali ylös. Meillä on 77 tikättiä, voidaan ihan hyvin spammaa vielä. Ralli 18. Pavnaa rallilta pitää. Koita Fredosta ja maamun nosta. Charlo. Ai, sieltä. Marketin mankka menee. Tulee laskis kotsua päin. Ei tuu vittu. Saaksä Karma katottua, et sä vihun mankka bleedaa? Häpi ylös. Mä yritän, mulla on aika pieni kulma tästä. Rooli 2. Friado sai ihan MVP häpi meillä siihen centralille, niin kaikki vaan spawnaa siihen. Se on sit kuuma sautista. Vihu aika lähellä. Radiolle, menee radiolle, menee radiolle, sentraali. Lähetä toiseen. Mä enää kuule, että kaivaista. Käpätä yhä sentraali. Nostoo, nostoo, nostoo vaan. Sakali ylös. Täyt loki tuli Almondin ohittaa. Olisikö yksi CE siellä sisällä? Jumankka on pois centralin. Joku otan GG-t. Sirvat tulee, juoksee. Niillä ei oo kyllä spawnee jo. Parkettiksi uurama. On varmaan ne logiukot, jotka on tossa. Halli sieltä. Lasker 50 sekka. Vihu bani hoppaa ja toikkua eli. Aa, pelataan loppu. Käänne bombisi mennä, että jotain teki. Pelät. Mikä? EG! Kunnon infimähinä. Joo! Lihaa saatana! Ei ne vaan jää. Tekipä hyvää. SKS pitää reenata kyllä. 34. Mites meikä pitää lähteä nukkumaan? Alle puolet. Pysy. Samaissa. Morjentes. Minun on ihan vituuttinen. Pallolla vei.